Moikka opiskelijat! Tänään kerrotaan vähän lämpöoppia ja puhutaan sitten työpaikan lämpöoloista. Työpaikan lämpöoloilla tarkoitetaan sitä, että millainen työpaikalla on lämpötila ja miten siellä on lämpösäteilyä. Ja millainen on se ilman kosteus ja millainen on ilman virtausnopeus eli tuuliolot tai ilmastointiviima. Veto. Kaikkihan nämä vaikuttaa siihen, miten työntekijänä kuormitut työssäsi. Itse voit vaikuttaa lähinnä vaatetuksella siihen, miten pärjäät kuumassa tai kylmässä työssä. Paksut vaatteet eristää lämpöä yleensä uhuita paremmin. Vaatteet, jotka sitoo paljon ilmaa, eristää kylmältä. Kerrospukeutumisessa huomioit, että iho pysyy kuivana, eli valitset alimmaksi vaatekerroksesi sellaisen, joka siirtää kosteutta pois iholta ja päällimmäiseksi taas sellaisen, että kosteus ei pääse vaatteeseen sisään. Ja kylmissä oloissa valitset sellaisen päällysvaatteet, joka suojaa sua tuulelta. Ja sitten taas kesällä otat hengittävät eli vesihöyryä ja ilmaa läpäisevät vaatteet, jotka päästää läpi hikeä ja lämpöä, ja valitset vaaleat vaatteet, jotka tuntuu auringonpaisteessa viileämmiltä, koska ne heijastaa pois auringon säteilyä. Muistatko, kun ihan ekällä oppitunnilla jo puhuttiin energiasta, siitä kuinka on olemassa erilaisia energian muotoja? Lämpö on energiaa sekin, ja sitä mitataan jouleina niin kuin muutakin energiaa. Ja millaista energiaa lämpö sitten on? Se on niiden aineen perusosasten, eli atomien, molekyylien, ionien, liike-energia, niiden hiukkasten liike-energia. Eli vaikka meistä näyttäisi esimerkiksi, että kiinteissä aineissa ei mikään hiukkain liiku, niin sielläkin ne atomit tai molekyylit värähtelee paikoillaan. Ja kun se lämpöliike voimistuu, niin sitten aineen olomuoto voi muuttua kiinteästä nesteeksi tai kaasuksi. Mitä kiivaampaa se lämpöliike on, sitä korkeampi on aineen lämpötila. Eli kun mä lämmitän jotain kappaletta, niin mä saan sen lämpöliikkeen siellä voimistumaan, ja silloin ne hiukkaset siellä liikkuu kiivaammin poukkoillen järjestäytymättömästi. Lämpöopin pääsääntöihin kuuluu muun muassa se, että jos on eristetty systeemi, niin lämpötilaerot tasoittuu. Eri lämpöiset kappaleet siis asettuvat lopulta samaan lämpötilaan. Lämpö siirtyy ihan itsestään kuumemmasta kylmempään, korkeammasta lämpötilasta matalampaan lämpötilaan. Jos lämmön halutaan siirtyvän toiseen suuntaan, niin silloin täytyy tehdä sen siirtämiseksi työtä. Kun aineen rakenneosaset alkaa liikkua nopeammin lämpötilan noustessa, niin tietysti alkaa liikkua hitaammin sitten lämpötilan laskiessa. Ja se lämpötila tosiaan kertoo sen lämpöenergian siirtymisen suunnan. Me tiedetään lämpötiloja vertaamalla, mihin suuntaan lämpöenergiaa siirtyy, koska se siirtyy kuumemmasta kylmempään.
Lämpötilan määrittämiseksi on kehitelty erilaisia lämpötila-asteikkoja. Sinulle tutuin on varmaankin Celsius-asteikko. Celsius-asteikon peruspisteeksi on sovittu veden jäätymispiste 0 Celsius-astetta ja veden kiehumispiste 100 Celsius-astetta. Eli tämä peruspisteiden väli on jaettu 100 yhtä suureen osaan. Toki jo tuo ruotsalainen astronomi Anders Celsius, joka 1700-luvulla Celsius-asteikkoa kehitteli, niin tiesi, että ilman paine vaikuttaa kiehumispisteen arvoon. Eli se on määritelty se kiehumispiste niin, että normaalissa ilmanpaineessa täällä merenpinnan tasolla vesi kiehuu 100 asteessa. Sitten suurempi painehan nostaa kiehumispistettä ja matalampi paine laskee sitä. Tieteessä käytetään Kelvin-asteikkoa. Kelvin-asteikolla on yhtä suuret nämä jakovälit kuin Celsius-asteikolla, eli 100 astetta on yhtä pitkä matka mittarilla. Mutta Kelvin-asteikossa nollakohta on absoluuttisessa nollapisteessä, joka olisi miinus 273 Celsius-astetta. Ja niinpä taas sitten Celsius-asteikon nollakohdassa on 273 Kelvinia. Se absoluuttinen nollapiste on siis piste, jossa aineen osasten lämpövärähtely on kokonaan loppunut. Lämpötilaa ei voida laskea sen alle, se on matalin lämpötila. Fahrenheit-asteikko on sitten asteikko, joka on yleisesti käytössä anglosaksisissa maissa, mutta ei puhuta siitä tässä nyt sen enempää. Lämpötilaa voidaan mitata eri tavoin. Nestelämpömittareissa mittaus perustuu siihen, että kun lämpötila nousee, niin neste täällä sisällä laajenee. Lämpölaajenemiseen perustuvat myös kaksoismetallilämpömittarit. Eli täällä on kaksi eri metallia, joiden lämpölaajeneminen on erilaista, minkä seurauksena tämä osoitin kiertyy. Sitten on noissa infrapunamittareita, jotka mittaavat erilaisten pintojen pintalämpötiloja niiden lähettävän lämpösäteilyn perusteella. Tällaisten elektronisten pistolämpömittareiden toiminta taas perustuu sähkönjohtokyvyn muutoksiin täällä pistoanturissa. No, kun lämpöenergia siis siirtyy aina lämpimämmästä kylmempään, niin se voi tehdä sen kolmella eri tavalla. Johtumalla, kulkeutumalla tai säteilemällä. Johtumisessa on kyse siitä, että kappaleessa on erilämpöisiä osia, jotka koskettavat toisiinsa, tai sitten erilämpöiset esineet koskettaa toisiinsa. Ja ne lämpimämmän alueen nopeammin värähtelevät atomit osuu niihin viileämmän alueen atomeihin ja tönii niitä, niin että nekin alkaa liikkua nopeammin. Ja silloin se lämpö siirtyy esineen sisällä tai esineessä toiseen johtumalla. Sitten on lämmön kulkeutumista, joka tapahtuu jonkun virtaavan aineen mukana. Esimerkiksi tässä ihan
virtaavan ilman mukana. Eli siellä on joku neste tai kaasu, joka virtaa. Ja sen mukaan lämpöä sinne, mistä johtumisessa siirtyy vain energiaa, ei ainetta, niin kulkeutumisessa siirtyy se aine ja lämpöä sen mukana. Sitten on vielä tämä säteily, ja mehän puhuttiin jo viime oppitunnilla sähkömagneettisesta säteilystä. Osa sähkömagneettisen säteilyn spektristä oli sitä näkyvää valoa. Mutta sitten sähkömagneettiseen säteilyyn kuuluu myös tämä infrapunasäteily, eli lämpösäteily. No, jokainen kappale lähettää sitä lämpösäteilyä sitä enemmän, mitä lämpimämpi se kappale on. Ja tuo säteily on ainoa tapa, jolla lämpö voi siirtyä tyhjössä tai tyhjässä avaruudessa. Jos mietitään, miten ihmisen kehossa siirtyy lämpöä ympäristöön, niin lämmön siirtyminen kulkeutumalla on tärkein lämmönmenetystapa. Eli se kulkeutuminen tarkoittaa nyt sitä, että se lämpö siirtyy ilman tai veden liikkeiden mukana ihon pinnalta vaatteiden aukoista niiden läpi. Esimerkiksi tosiaan vaatuksen aukot, kuten kaulat, aukot, hihat, on sellaisia, joiden kautta lämmintä ilmaa kulkeutuu ympäristöön. Ja tätä kulkeutumista tehostaa esimerkiksi tuuli tai liikkuminen kylmässä. Ja sitten jos joudutaan veden varaan, niin se lämmön luovutus on paljon tehokkaampaa vielä kuin ilmassa. Sitten lämpöä siirtyy kehostamme pois haihtumalla vesihöyryn muodossa hengityksen kautta sekä ihon läpi ja hikoiltaessa. Johtumalla lämpöä siirtyy, kun me kosketetaan kylmiä tai kuumia esineitä tai seistään, istutaan tai maataan kylmillä tai kuumilla pinnoilla. Ja sitten on tietysti vielä se säteily. Ihmiseltäkin lämmön hukkaa syntyy sillä, että me säteillään kylmiin pintoihin. Esimerkiksi jos pää on paljaana tai vain heikosti peitettynä, niin siitä siirtyy lämpöä ympäristöön säteilemällä ja myös kulkeutumallakin. Toki meille tärkeä lämmön lähde on sitten se säteilylämpö auringosta tai kuumien kohteiden läheisyydessä työskentelystä. Eli kaiken kaikkiaan tiivistetysti siihen, miten keho jäähtyy tai lämpenee, vaikuttaa ympäristön lämpötila, auringonsäteily, kosteus, tuulen voimakkuus, kontakti kylmiin esineisiin tai pintoihin tai kuumiin esineisiin tai pintoihin, vaatetus, liikunta. Meillä elimistö pyrkii pitämään kehon lämpötilaa sinne 37 celsiusasteessa. Eli ylimääräisen lämmön pitää poistua elimistöstä. Paras työskentelylämpötila onkin sellainen, jossa elimistö luovuttaa lämpöä yhtä paljon kuin tuottaa sitä. Ja kehohan sitten tuottaa lämpöä sitä enemmän, mitä enemmän lihastyötä tehdään. Ja siksi raskaammassa työssä täytyy olla matalampi työskentelylämpötila. Sekä kuumuus että kylmyys kuormittaa elimistöä ja heikentää suorituskykyä työssä. Puhutaan kylmätyöstä, kun tehdään työtä alle 10 celsiusasteen lämpötilassa, ja kuumatyöstä silloin, kun työympäristössä on yli 28 celsiusasta lämmintä. Työnantajan pitää pyrkiä suojelemaan työntekijöitä sekä kuumalta että kylmältä. Ensisijaisesti tietysti tehdään teknisiä ratkaisuja. Lämpö- ja kylmälähteet eristetään ja säädetään esimerkiksi
lämmitys ja ilmastointi oikein. Sitten jos tekniset ratkaisut ei ole mahdollisia, niin pyritään sopivalla vaatetuksella ja työn tauottamisella vähentämään sitä, miten ne lämpöolot vaikuttaa työntekijään. Jos kylmätyötä ajatellaan, niin käsien ja jalkojen jäähtyminen on se tavallinen riski kylmätyössä, eli nimenomaan kehon ääreisosien, kuten sormien ja varpaiden ja muutenkin ihon paikalliseen jäähtymiseen pitää kiinnittää huomiota, ettei synny paleltumia. Ja sitten taas, jos ajatellaan kuumatyötä, niin siellä on tärkeää, että on riittävä nesteytys ja sitten tauotetaan työtä viileässä. Jos työpaikalla ilman lämpötila on 28-33 astetta, niin yksi työskentelyjakso saa olla enintään 50 minuuttia tunnissa. Ja jos lämpötila ylittää 33 celsiusastetta, niin enintään 45 minuuttia tunnissa tehdään kuumassa työtä. Eli 10-15 minuuttia pitäisi saada olla viileämmässä työtilassa tai taukotilassa. Työoloja kylmätyössä arvioitaessa täytyy ottaa kuitenkin huomioon tuon lämpötilan lisäksi myös tuulen nopeus. Eli lämpötila ja tuuli aiheuttaa tämmöisen yhteisvaikutuksen, jota voidaan kuvata pakkasen purevuudella, purevuusindeksillä. Tuulihan saa ilman tuntumaan kylmältä, koska ilmavirtaus kuljettaa lämpöä ja kosteutta tehokkaasti pois iholta. Iho kylmenee ja kuivuu. Ja se lämmön siirtyminen iholta ilmaan on toki sitä suurempaa, mitä kylmempää se ulkoilma on, mutta se tuuli nopeuttaa sitä lämmön häviämistä. Ja tämmöinen niin sanottu viimaindeksi kuvaa sitä, miten tuulen jäähdytysvaikutus paljaaseen ihoon menee verrattuna vastaaviin lämpötiloihin lähes tyynessä. Jos ihmisen kehon lämpötila laskee alle 35 celsiusasteen, voidaan puhua hypotermiasta. Lämpötila laskee kehossa näin alas useimmiten siksi, että henkilö joutuu kylmään veteen. Ja siellä kylmässä vedessä, esimerkiksi noin 4 asteessa vedessä, toimintakyky menee muutamassa minuutissa ja tajunta lähtee noin vartissa. Suomessa yleisiä hypotermiatapauksia on myös lumihankeen tuupertumiset. Siellä sitten tunnissa parissa iskee hypotermia riippuen tietysti, mikä on uhrin vaatetus, määrä ja yleiskunto. Ja toki sitten riskitilanteita on nämä, kun esimerkiksi heikkokuntoiset, vähän sekavat vanhukset eksyy maastoon, niin siellä tulee myös näitä hypotermiatilanteita. Jos joku kärsii hypotermiasta, niin olennaista ensiapua on suojata hänet lisäjäähtymiseltä. Eli riisutaan varovasti märät vaatteet ja annetaan kuivia vaihtoehtoja tilalle. Jos se ei ole sitten mahdollista, niin väännetään vaatteet mahdollisimman kuiviksi. Ja sitten, jos mahdollista, niin kääritään potilas huopiin tai suojataan tuulelta muovilla tai muulla tiiviillä materiaalilla.
vältetään potilaan turhaa liikuttelua ja kuljetetaan häntä makuasennossa, jotta raajoista ei lähtisi liikkeelle kylmää verta aiheuttamaan sydämen kylmenemistä. Se voi laukaista muuten sydämen kammiovärimenen. Jos potilas on tajuissaan, niin voidaan laittaa joku lämpöpakkaus vaikka rintakehälle, mutta varotaan, ettei laita liikaa kuumaa iholle, ettei saada aikaan palovammoja. Missään tapauksessa ei pidä antaa hypotermiapotilaalle alkoholia. Se on pelkästään haitallista, koska se laajentaa pintaverisuonia ja lisää lämmön hukkaa. Sen sijaan, jos potilas on tajuissaan, niin voidaan antaa haaleaa sokeripitoista juotavaa, että energiavarastoja siinä saataisiin lisää polttoainetta. Ja tupakkaa potilaalle ei myöskään anneta, se vain vähentää verenkiertoa jalkoihin ja käsiin. Hypertermiaksi sanotaan elimistön liiallista lämpiämistä. Se on eri asia kuin kuume. Kuumeessa elimistön oma lämmönsäätely menee poikkeavaksi esimerkiksi viruksen tai bakteerin aiheuttaman sairauden vuoksi, kun taas hypertermiassa jokin ulkoinen tekijä nostaa kehon lämpötilaa, esimerkiksi ihan liiallinen fyysinen rasitus lämpimässä tai pelkästään oleskelu liian pitkään kuumassa ympäristössä ilman viilennystä. Hypertermia liittyy usein kuivumiseen. Jos puuttuu nestettä, niin elimistön lämmönsäätelyn kannalta välttämätön hikoilu saattaa loppua. Ja oireina hypertermiasta voi olla heikotusta, pahoinvointia, sekavuutta, näköhäiriöitä, tajunnan menetystä. Työssä esimerkiksi tapaturma-alttius myös lisääntyy. On tärkeää, että nestehukka korvataan ja että ei juoda liian vähän suoloja sisältävää nestettä kuumalla. Jos jollekulle kehittyy hypertermian oireita, on tärkeää viilentää häntä ja korjata nestehukkaa. Täytyy saada potilas varjoon ja ylimääräiset vaatteet pitää riisua ja tehostaa tuuletusta tuulettimella tai vaikka vaatteella viuhtumalla. Annetaan kylmää vettä suun kautta ja laitetaan kylmää vettä iholle, pään alueelle. Tai käytetään kylmäpakkauksia esimerkiksi päänkaulan kainaloiden alueelle. Tervettä elimistöä jäädytetään tehokkaimmin upottamalla se viileään veteen. Kylmä kylpy sopii siis terveelle ihmiselle. Se voi kuitenkin voimakkaan verenkiertovaikutuksen vuoksi olla vahingollista lapsille, vanhuksille tai verenkiertoelinten sairauksia sairastaville, joita ei siis pidä laittaa heti kylmään kylpyyn. Ilman kosteus tarkoittaa ilmassa höyrynä olevaa vettä. Ilman kyky pidättää vettä riippuu lämpötilasta. Mitä lämpimämpää ilma on, sitä enemmän siinä voi olla vesihöyryä. Kylmä ilma sitoo vähemmän kosteutta. Yleensä ilman kosteus ilmoitetaankin suhteellisena kosteutena. Suhteellinen kosteus ilmaisee, kuinka monta prosenttia ilmassa on vesihöyryä siitä määrästä, joka kyseisessä lämpötilassa voi olla ilmassa tiivistymättä. Esimerkiksi kun kylmä ilma lämpenee sisälle tullessaan, sen suhteellinen kosteus laskee, vaikka sen varsinainen absoluuttinen vesipitoisuus ei laskekaan.
Sisäilman kosteutta pitää työpaikalla säätää sen mukaan, että jos ilma on liian kuivaa, niin ihmiset kokee, että hengitysteiden limakalvot, silmien sidekalvot ja iho kuivuu ja tulee ärsytysoireita. Eli pitäisi olla sen ilman suhteellisen kosteuden yli 30%, ettei alkaisi tulla kaikennäköistä köhinää siitä kuivuudesta. Mutta sitten liian kosteakaan ei saisi olla, jos ilman RH-prosentti on hirveän korkea, niin se ilmahan ei kuivata pintoja, ei myöskään ihoa, ja hiki ei silloin haihdu iholta. Jos on yli 50% ilman suhteellinen kosteus, niin hiki vaan valuu pitkin ihoa eikä haihdu, ja silloinhan se hiki ei jäähdytä. Se hikoiluhan toimii jäähdyttämänä, vaan jos se hiki haihtuu iholta, jolloin se olomuodon muutos, kun vesi muuttuu nestemäistä kaasumaiseksi, niin se sitoo sitä lämpöenergiaa. Eli jos on sekä kuumaa että kosteaa, niin on tukalaa siksi, että se hikoilu ei enää jäähdytä. Toisaalta sitten lämmityskaudellakaan, vaikkei huhkittaisi ja hikoillaisi, ei saa olla liian korkea ilman suhteellinen kosteus, koska jos se on yli 45%, niin se vesi helposti tiivistyy kylmiin ikkunoihin tai talon ulkovaipan kylmiin rakenteisiin, ja silloin syntyy helposti kosteusvaurioita ja homevaurioita, mikrobit tykkää kasvaa kosteassa. Teepä sitten taas reippaasti tehtävät ja palautan ne sinne Teams-alustalle. Mukavaa päivänjatkoa sinulle. Moi!